Selitä miten ne erot. Mulla ei oo hajuakaan mistä sä puhut. Älä valehtele. Eli mies sai X-määrän rahaa. Chiching. Ja sen jälkeen se sanoi omalle muijalle, että voitko mennä pois. Koska mä en enää tarvi siivoojaa susta, kun mä voin palkata ihan oikein. No jotenkin näin se. Chiching X-määrän rahaa ja muija lähtee. Mutta niin se on. Niin mäkin tekisin. No mitä itse tekisit? Sama homma, että jos mulla olisi rahaa ihan X määrä tilillä, niin mä voisin vaan sanoa, että en mä tarvis sua enää oikeastaan mihinkään. Niin se hyvin pitkälti vaan menee. Niin se aika usein on. Tuleeko vettä läpi Kaprisen tiivisteistä? En mä tiedä mistä se tulee. On siellä vähän vettä. Niin on taas. Vähän vettä siellä Kaprisen lasin luo. Ruostuu nää tiivisteet. Tiivisteet ruostuu. Eikö tiivistää kuin lista?